Tämänkaltaiset hylätyt tehdaskompleksit ovat melko yleisiä suomalaisessa kaupunkimaisemassa. Niiden varsinainen työ on lakannut ja tehtaan koneet ovat soittaa jyskyttäneet varsinaisen settilistansa loppuun. Vielä on olemassa kuitenkin yleisö, joka vaatii lisää. Tämä dokumentti on nimeltään Hylätyn tehtaan encore. Tämä Seinäjoen laitamilla sijaitseva rakennus toimii nykyään useiden bändien harjoitustilana ja studiona. Täällä on kuvattu musiikkivideoita, kehitetty musiikkitapahtumia ja sen yhteyteen on rakennettu jopa skeittihalli. Ihmisten lisäksi rakennusta kertovat myös pulut, niin elävät kuin kuolleet. Tästä syystä se onkin saanut nimekseen Puluteurastamo. Tässä viimeinen Topi-niminen bändi valmistautuu aloittamaan kenraaliharjoituksia ennen viikonlopun keikkaa Seinäjoen keskustassa sijaitsevassa baarissa. Huolellinen valmistautuminen on tärkeää. Hyvä rock'n'roll vaatii oikean valikoiman, mutta se ei ole aina pelkkää riemua. Mä rakastan rock'n'rollia, mut joskus rock'n'rollia rakastan myös. Jag tycker om rock'n'roll, men all gång det tycker inte om mig. Puluteurastamolla luodaan merkittävä osa Seinäjoen vaihtoehtokulttuuria. Monipuolinen kulttuurielämä onkin hyve, jota jokaisen kehittyvän kaupungin tulisi vaalia. Kun seuraavan kerran kuljet ohi hylätyn tehdasrakennuksen, pysähdy hetkeksi ja kuuntele, sillä kellareittensä syövereistä se saattaa soittaa sinulle mitä kauneimman enkoren.